3. päivä maaliskuuta. Ehto on edellä. Nyt otetaan tosta sunnystä vese pois koneen. Tarvii tuoda roskis työmaalle. Eka tulee sen verran huonoa osaava. Ylläri on aivan paskaa. Täältä on lähtö murtunut ja sen lisäksi on vuotanut. Meitä varmaan näet sen valon. Se on aivan märkä täältä on vuotanut. Roski! Tässä siirretään tämä lambda-nippa. Siirretään tänne alas. Ja sitten sooda puhalletaan se ja pistetään pakoputki kääräsien päälle. Tulee just eikä melkein. Pahoittelen meteliä ja toi uusi hallilämmitin on vähän äänekäs. Koitetaan hommaa joku mikrofoni tulevaisuudessa tähän hommaan, jos saatais vähän järkeä. Koitetaan pärjää nyt tää tällä. Eli tervetuloa isännän tekniikkanurkkaukseen. Mä näytän teille, mikä tässä nyt on vikana. Tää on se peltipakosarja, mikä on tulossa siihen 100-ennekseen. Hommahan menee niin, että pakokaasut virtaavat täältä. Hyi! Tähän kollektoriin, joka kerää ne yhteen. Se vaihtaa ne 4 erillistä joka pytyltä tulevaa putkea yhdeksi. Mut sitten joku on tähän hirmu viisaudessaan hitsannut lambda-anturin tähän nelospyttyyn, jolloin se peittää melkein koko nelospytyn virtauksen täältä. Mä voin näyttää, mä otin tän äsken. Niin kuten näkyy, tää ei oo ihanen ratkaisu. Se pakokaasu ei pääse tosta pienen pienestä putkesta tän tötterön ohitte. Niin kuin näette, että on kun kiertää tohon, sieltä ei virta. Toinen, mikä siinä on, niin se mittaa vain ja ainoastaan, mitä nelosylinterissä tapahtuu. Eikä kaikkien keskiarvoon niin kuin sen pitäisi. Eli me siirrämme tämän nipan tänne kollektorille. Tähän kohtaan johonkin laitetaan se. Niin sit se on siinä vaiheessa paljon parempi. Plus että me tietysti tehdään se, että me otetaan nyt tää kollektori tästä poikki ja vaihdetaan tämä putki huomattavan paljon isompaan putkeen, koska siinä tulee vähän sama, että jos me työnnetään tää lambda-anturi nyt tonne sisään, niin sit meillä aika hyvin kuristuu virtaukset. Mut vaihdetaan vaikka tuuman isompi putki tähän kohtaan, niin sit alkaa kelpaa.
siihen. Sitten vähän hiastaa sitä ja... Sitten itse on tämä laajennut. Näyttää maisema vartin soodapuhalluksen jäljen. Katsotaas jälki. Eli nyt huomaa, kun soodaa puhallettiin tähän. Yksi reikä löytyi tosta. Se täytyy vielä hitsaa. Pienen pieni, mut kuitenkin reikä. Nyt täällä ei paljon pidetä tota kuvauskalustoa silloin, kun soodapuhalletaan. Eikä pidetä muuten lämmitintäkäs. Se voi sanoa piuu. Noi. Nyt se on hitsattu, tonne joutui laittaa ton kokoisen lapun, se oli vähän isompi kuin mitä äsken arvelin. Nyt se on puhallettu, hitsattu, tuo on siirretty. Seuraavaksi laitetaan siihen se kääre. Ja näin ikkäästi, nyt siinä on laitettu. Kääre tänne alkuun ja kuuman kestomaali tänne loppuun. Ja nyt me saadaan se etu siitä, että saadaan vähän siirrettyä pakolämpöä täältä ylhäältä tänne eremmäs putkeen. Siitä tulee hyvä. Loppukaneettina semmonen, että jos mielitte tarttuu toimeen, niin laittakaa työrukkasten alle kumilaan. Kutisee meinaa niin jumalattomasti. Siinä oli tämän viikkoinen video. Muistakaa käydä tykkäämässä ja niin päin pois. Jatketaan taas ensi viikolla.